Non è niente, niente. Se te la tasse, la tunnel, Joo, millä kiitos. joku Riittää. missä nyt me mennään ja edetään kyllä nyt reipastahtia kohti voittoa. Joo, kiitos. Ai, kenellä on treenattu lantio? No minulle, katosti. Me ollaan mitä nämä sisarukset, ne identtiset siskot. Mulla on vaan isommat tissit kuin sulle. Mulla on parempi perse. Mulla on kikkimeempi luenne. Häry, paina M ja sitten klikkaat hiirellä tai just... Eilen. Paina nyt toista M. Tai sit vaan pätkä ja paina kaa space. Ei, ja milla? Nyt. Se on niin väärä suunta. Me oikein, hyvä. Nyt ei liikaa, nyt meni liikaa. Tää vasemmalle. Seuraava. No nyt hyvä. Nyt meni suoraan alas, hyvä. Millä vitun logiikalla sohvasta tulee puut? Ei kun niin jo. Missä se? Hedy! Auta! Scar! Veli! Kuolee runkka. Noniin. Saatteko se tapoa? Usko, että elää, mut saati. Uusi runkkari tulossa. Mä kuulen ääni. Mäkin. Tarviin sitä hyvää. Sama vaikka, no. Sama vaikka toinen henkilö. Ränkkää. Hyvä mä. Kuoliks se? En, mä oon niin hyvä. Hei. Mitä? Hei. Ei mitään. Mut ihan kuin joku olisi tepannu, mutta se oli vissi jompi kumpi teistä. En kuulosti ihan neljältä askeleelta. Ihan kuin olisi ollut kahdeksan... No eiks meillä on yhteensä neljä jalkaa? Mitä? Yhteensä neljä jalkaa. Heli yli ja minulla on neljä jalkaa yhteensä. Niin joo. Periaatteessa kuusi. Niin. Voi sen noinkin laskea. Astut sinne keskimmäisenä kuuluu sellanen vittu läpsytteli. Huijuma. Huijuma. Sitä ei voi olla heti rikkoa. Totta. Kauan menee etsiä lautsi riikille. Nyt mennään Wailing Warsiin. Eikö niin? Ei. Eikö mulla hyppäsi jo? Mä tuun myös. Ei se hypään. Se huijas. Häh? Se hypään. Vittu. Tosi hypään. Pätkäis pojat bussiin. Have you ever had a dream that you can, you could, you would, you could, you should, you can, you could, you would, you can, you could, that you can do anything? Bonjour. Bonjour, kun Pierre Sen, se le moi. Tiedätkö mitä mä sanoin? Where are you from? Että kun Pierre Sen, niin se le moi. Oi, jekku. What's up, guys? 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 Keskivaikea autismi löytyy myös häneltä. Kona. Kona. My mom is from Uganda. What a surprise. I'm here to kill your ass. I'm here. I will beat your ass, you motherfucking nigga. Booga. Kuroki, harakiri, Suzuki, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, harakiri, kurotor. Hey, shoot him. Shoot that guy. There's an enemy right next to me, shoot him. What the fuck, you just had the minigun. Stop! I'm